No niin, josko sitten vihdoin Last Droppi suomalaista timaattia. Luulen, että oli pelis vika, mutta olikin vika mun koneessa, että nyt pitäisi lähteä toimimaan. Meillä on ollut Summer Car ja on ollut mökkisimulaattori, mutta nyt pitäisi olla jotain niin kuin aika helmeä. Sen verran mitä katsonut noita jotain demoja, niin Suomi GTA. En tiedä, saa nähdä. Kello on 3 yö, mutta pakko pelata nyt, kun sain tämän käsiin. Kun me oltiin lapsia, ei koskaan satanut, vain oli ukkosta. Ja pallosalamankin kerran kerrottiin, taivaan halkaiseen ja järveen uponneen. Me silloin rantaviivan läpi soudettiin ja pellon pielet verhossia jahdattiin. Pääkallo kiitäjä, kun aaviini mun jäi. Tunsin sisälläin, vain tahdon olla näin. On kesä opetellut vihdoin vastomaan. On vasta kesäkuu ja kaikki kohdallaan. Niin jäivät kesäpäivät mieliin painumaan. Ja huolen häivät kumpupilviin keinumaan. Suvi sellainen, muisto ikuinen. Tunsin mitä on se hiljaisuus, kun puiden lappoihin käy tuulen ikuisuus. Sen kuka huomaa tietää, ettei tarvitse mitään vahdata lauttamatkalle. Nyt tulen tuijotan ja mietin maailmaa, on liekin lailla kaikki katoavaista. Mut muisto lapsuuden jää päiviin kytemään, jotta ymmärtää, on mikä tärkeintä. On kesä opetellut vihdoin vastomaan. On vasta kesäkuu ja kaikki kohdallaan. Niin jäivät kesäpäivät mieleen painumaan. Ja huolen häivät kumpupilviin keinumaan. Rahikainen tuli. Suvi sellainen, Jaha. muisto ikuinen.
Mä en tiedä, onks mä valmis seikkailuun, mutta vitsi mikä intro. Seppo, sinäkö se täällä yöllä metelöit? Minä jo meinasin soittaa poliisit. Nyt kotiin siitä. Seppo, mikä täällä haisee? Missä hitossa mä oikein oon? Sinä olet väärässä kerroksessa, Seppo. Nyt lopetat sen viinan kanssa läträämisen ja menet kotiin siitä. Ettei nyt vaan taivaan isä suuttuisi. Siis mitä hitto, tää on ihan oikeesti kuin GTA. Ritola. Lost items, find your belongings, wallet, driver's license, home key. Hiiri on vähän jo. Siinä on lompakko. Lihtinen, Koponen, lääpäri. Mitä? Hyvin kerros tässä. Vitsi, tää on siistin näköinen. Home key. Mä kyllä missasin varmaan nyt jotain. Tossa oli se muija huusi tuolla. Hei. Go home one floor below. Go. Ahtivaara Seppo. Missä sinä olet? Tiedän, että olet jossain siellä. Tule esiin, niin kerron sinulle salaisuuden. Ai siellähän se Seppo on. Sorkimus. Mitätön rääpäle. Isäsi ei tunnistaisi sinua. Ehkä hän ei olisi koskaan hukkunut suohon.
jos olisi vaan kuunnellut minua. Se äijä joo kyllä itsensä hengiltä. Joi hengiltä. Hei, ei suinkaan. Suo, poika ja isä. Samasta puusta teidän arkkunne on vuoltu. Oi Seppo. Hohoja. Take shower. Tästä täällä on. Mihin mun telkkari on kadonnut? Tuli vissiin joutua vähän liikaa. Taitaa olla krapula. Not from Rahikainen. Vie tavarat parille välittäjälle, ne ottaa kaikenlaista roinaa. Saadaan hyvin pohjakassaan. Sun pitää soittaa noille kaverille, ne tuntee oikeita ihmisiä kuulla. Sitten kellarissa ihmisillä tallessa kaikenlaista turhaa, niin käyt niitä tyhjentämistä. Tarvit vaan saada sorkkaada niin äkkivarastojen oviin. Kellarin ovia. Tämän talon pihalta jonkun. Vasara varmaan löytää Raaksalta yhden, joku on unohtanut lujumaan. Okay. Ja varmaan täytyy häkkivarastoon murtautua. Suihkuu. Kävikö se saakeli farkkotakki päällä suihkussa? Mitä helvettiä? Hetkinen, mihin se laikki se? Lottokuponki tässä. Ajattelin, että oli varmaan joku hintti. Empty bottles. Pick up some bottles. Toi puhe. Oh. Seppo puhelin. Moro! Tuu tänne Virtaselle ja ota koikka mukaan siitä alakerrasta. Ai Kiljupenalle vai? Missä hitossa mun telkkari on? Sehän juotiin eilen. Koikallakin taisi lähteä vähän mopo käsistä. Mitä hittoa? Älä nyt turhaan kaasuttele siellä. Se on täällä Virtasella. Tuo 50 markkaa, niin saat sen takaisin. Ja tuo kaupasta muutama kalja. Ei tätä Virtasen litkuu juo viina pirukkaa. Se on Vuotilamme hienointa viiniä, perkele. Ja tuo uusin motiivilehti kans. Ei mulla ole yhtään rahaa enää. Kunnon bisnesmies repii rahat milloin vaan mistä vaan. Tyhjät pullotkin on vähän niinku laittais rahaa pankkiin. No joo. Missä se pena nyt asukaa?
Virtanen, osoite! Vitukkapolku 4! Ei saakeri! Helvetti. Joku roikkuu tuolla nosturissa yhdellä käellä ja huitoo vasaralla. No siellä se vasara saadaan Hei ainakin. Pena, laita vankkaa kovemmalle. Meilläkin on kohta palkkapäivä. Rahikainen. Haloo. Jopa joo. Mitä hitto, mä luin just, että tässä on oikein jotain suomalaisia ääninäyttelijöitä, mutta toi oli niin tuttu ääni. Buy the stuff for Rahikainen, mitä helvetti. Sarila introduction. Go to Lamppari store, beer to... ok. Nyt lähdetään varmasti ulos. Money 50 markkaa. Ei meillä täällä mitään fyrkkaa olisi. Lähdetään kattelemaan. Map. Lamppareen penamap. Home. Okay. Ai jaa. Tää ei ole mikään kauhean atleettinen kaveri tää. Täytyy kyllä oikeesti vähän katsoa. Sisä. Eikä tässä nyt tekstiä voi niin hirveästi. Mä luulen, että ne oli kuolleen lintuja. Tää ei nyt yhtään näytä siltä, mitä mä... Hetkinen. Eksyks mä nyt jo? Tää oli niinku home, mut oliks se nyt niinku... Tää on varmaan niinku alaovi. Joo, tässä on tää niinku liikenneympyrä. Tästä sit mennään niinku Rahikaisella. Mistä? Kas sä oot? Mennään nyt ensin Lampparistoreen. Aha.
En mä nyt... Toi on varmaan rahikainen, mutta mä haluan mennä sinne kauppaan ensin. Asia kerrallaan. Mitä sanoit? Ei oo häviä. Siellä on. Mitä helvettiä? Käy päällä. Get ready. Oh my god. Hei, mä jostain katsoin. Tässä on nyt tappelu. Fight. Mitä ne nappulat on? Punch left E. IOKL. OK. Fight. KO. No niin. You win. Olipa Keinon ei ole kauhean hyvässä kunnossa. Jaha, no niin. Siellä on lamppari. Mitäs me tarvitaan? Minä en perkele luovuta. No, tapellaan sitten. Mä oon harjoitellut. Inventory. No kaljaa ainakin on. Onks ne täysiä? Eiku empty. Perkele! Imbesille! Tää on italialaista mokkaa. Sori, en mä tahallaan. Mä voin kyllä korvata sen. Anna olla. Rotsi se vaan on. Mä oon muuten Keke. Mikä sun nimi olikaan? Seppo, Sahtivaara. Okei, Jepi. Me ollaan ja sujut. No hyvä. Jäppä däppä duu. Törmäillään. Mun pitää lähteä vahaille autoon, you know. Wax on, wax off. Siis mitä hitto? Ei toi voinut olla. Tässä on oikeesti ääninäyttelijät tässä pelissä. Joo, kato, meille tuli ihan pieniä ongelmia sen lastin kanssa. Okei, rauhoitu. Ei ole mitään ongelmaa. Huomenna se on kello 12 pommin pihassa. Ihan kuin sovittu. Lopalaus. Kuusi markkaa. No, mä tarvin 50 markkaa. Kaksi kaljaa. Hei,
No ei. Aha, ei ole rahaa. Ja se, onko se motiivi? 20, mitä helvettiä? Makkaraa ja... Okay. Kiitos ja mukavaa päivänjatkoa. Mitäs täällä sitten? Morjens. Makaron box. Okei. Okay. Moro moro. Eli... Pyrkkaa tuossa. Tarvii nyt keräillä pulloja nyt sitten. Täällä nyt on vaikka kuin saakeli. Onks tää nyt joku... Onks sä juonut nää kaikki? Moro, pystytkö hakemaan kaljaa, kun nuo ei enää myy mulle? Saat hakuja. Voin hakea. Kymmenen kaljaa. Siis... Perkele, kyllä mä haen. Pullot palautukseen ensin. Noin. Sitten hintaero, että ostaks täältä muijalta vai tuolta? Ostan kaupan mieheltä mieluummin. Morjens. Morjens, morjens. Otan 10 tommosta. 50 markkaa. Just riittää rahat. Moro moro. Nyt saa tulla sit oikeasti niitä hakujakin. Eihän mun olisi muuten tarvinnut niitä saklin. Mä saan ne rahikaisen kamat ostettu. Aa, 25 markkaa hakui. Noniin. Käy. Tarvii vähän vielä keräillä pulloja. Voiko tässä tappelemalla ansaita, jos hakkaa tuota porukkaa? No. Saadaan ainakin se toinen kalja. Hei. No. Semmonen se lehti. Kiitos ja mukavaa päivänjatkoa. Mitä hemmettiä? Anna rahaa.
Onks toi mani vaan niinku... Kyllä se varmaan niinku objektiivi on. Mistä mä nyt... Käydään vähän kattelemassa. No niin, lisää pulloja. Markkaa vasta. Onko tässä nyt jotain tapaa nyt saada? Täällä paljon paremmin voi kopioida tota suomalaista rappukäytä, mutta vittu täällä on pimeä. Onks tää nappula, mistä saa valoa päälle? Ei nyt on liian pimeä. Mennään takaisin alas. Rappukäytön valot. Siinä. No niin. Täältä varmaan. No kai mä nyt menen sitä rahikaisesti moikkaamaan. Morjens! Mieskone, siellä kilju. No ei oo kilju. Misäs se nyt oli se rahikainen?
Pääsikö me nyt ohi jo? Hetkinen, lempparistore oli tossa, niin. Täältä lähti tie ja huollon aikana. Hyvä kun ne kaatunut. Hei! Kyllä se vasaramies on varmaan tuo. Morjensta. Ei oo keljonut. Moro, kiinnostaisiko homma? No kiinnostais kyllä. Sata markkaa. Throw the big paper boxes from the building in dumpster. Tää dumpsteri. Hetkinen. On building to the dumpster. Niin. No, vastuutetaan ainakin ne rahoitus. Oi paska. Hup. Mä olin näkevinnyt niitä paperboxia. Tää on loputon työsarka. Enää saa täältä tiputettua. Työturvallisuusriski. No saa. Tai sitten ei saa.
Vittu. Tostako heittänyt? Noin. Lisää paperboxeja. Kukas sä on? Okei. Mene, ei perkele. Niin, no nää olisi voinut tästäkin heittää. Ei vittu. Montakohan mulla on mennyt jo. Mä käyn heittää ne tussureiksi. Paperboxei. Eiks niitä voi? Ne voi tästäkin. Oi. Tämä on idiootti. Yksi vielä jostain. Siksi mä nyt jostain jotain. Tää on cleani. Siinä. Kamaa, nyt on massi. 150 markkaa. Kuka toi nyt on toi? On pakko katsoa toi. Alapohja maksa palkkaa. Se on 100 vaan.
No niin, nyt on fyrkka. Juutu Rahikainen. Täällä jossa se päivysteli. No siinähän meidän Rahikainen. Ja siinä on mun telkkari. Pitäisikö muuttaa se? Katso! Tulihan se kottero sieltä. Just saatiin pullotettua Virtasen voiteluöljyt. Anna tänne se motiivilehti. Ai kiljua. Ei tää oo mitään kiljua. Tää on Kuosiramen parasta viiniä. Maista, saatana! Oi, on siinä ainakin potku. Niinhän mä sanoin. Ei hitto! Onko se kuikka missä? Hyi helkkari. En mä tiedä, missä se kuikka taas on. No, se tuuliviiri saattaa olla vaikka Lantsarialla tähän aikaan. Lähdetääs kattoo. Mulla on sellainen kutina perseessä, että se on taas siellä perinteisessä paikassa. Ota telkkari kantoon, niin nostetaan kytkintä. Jatka sä Virtanen vaan hommia, niin mä tuun kohta taas pyörähtää. Joo. Mä käsitin, että tää juotiin tää telkkari. Rahikainen, mitä siellä Jussissa eilen oikein tapahtuu? Mulla on filmi ihan poikki. Ai mitä siellä tapahtuu? Sähän vetelit pohja-aikoja karaokessa. Ja Kuikallakin oli joku pubiruusu nokkapellillä. Pikku rähinä siinä saatiin aikaa, mutta ei siinä mitään. Mulla on sellaiset suunnitelmat, että kohta ollaan kaikki työhaluttomuuseläkkeellä Amerikassa. Siellä kato kaikki vähän suurempaa. Bisnekset myös. Pistetään isot rahat poikiin. Mitä sä nyt taas oikein höpiset? Mä en oo lähdössä mihinkään Amerikkaan. Mä sain vihdoin mun kirjan valmiiksi. Mä ainakin muutan maalle asumaan. Eikä sulla sitä paitsi oo pennin pyörylää. Kyllä sä lähet mukaan. Siinä vaiheessa on ihan toisenlaiset kuviot menossa. Jaa, mitkä kuviot? Missä vaiheessa? Lähet kato Amerikkaa kirjoittaa sitä sun kirjaas. Leivotaan susta maailmankuulu kynämies. Ja eletään herroiksi auringon alla. Mitä sä oikein suunnittelet? Ja mieluummin kirjoitan kyllä omalla maatilalla rauhassa. Sit joskus. Mulla oli siellä vankilassa aikaa miettiä. Tarvitaan vaan pikku alkupääoma ja homma lähtee pyöriin. Älä sä sitä mieti. Käydään nyt vaan ettei se kuikka, niin päästään jatkaa siitä, mihin eilen jäätiin. Mä kerron myöhemmin lisää. Tässä on vähän hommia, mitkä pitää hoitaa ennen kuin päästään täältä rotankolosta. Aha, TV lähti käsistä. Ei saakeli, pakko mennä vessaan. Okei. Mä käyn kattoo sitä kuikkaa. Pistä ovi kiinni, Rahikainen. Rahikainen! Hyi saatana! Kissan raatojako sä oot syönyt? Mitä helkkaria? Ketäs te ootte? Nousehan jopa ylös sieltä, niin mä kerron, ketä me ollaan. Onko Serfi täällä? Ai Rahikainen. Se lähti just käymään alhaalla. Hei, mitäs perhana? Missä meidän auto on? Mikä auto? En mä tiedä mistään autosta mitään. La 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 la, mun pakko rokkata on, mun pakko twistata on, mut missä kuikka taas sit on? Rahikainen! Perkele, kuikka! Nyt on tivoli! Mitä vittu? Kerves! Et saakeli ota sitä. Laita takaisin se. Aloin Vaipovin rannan taa. Sinulle soitan Voi vittu mitä paskaa! Sieltähän se Serfi tuli.
Ulos täältä jätessäkit! Ei! Rahikainen! Älä nyt teet mitään tyhmää. Missä se meidän auto on? Mitä sä jauhat? Lähtekää nyt kaasuttaa siitä! Tai mä vään teidän naamat ruttuun! Rahikainen, kyllä sä tiedät, miten nämä hommat menee. Vai pitääkö se taas vääntää sulle rautalangasta? Mene vittuilla! Huomenna kello 12 reikä leipäpummin pihassa. Kansio pysyy meillä panttina, kunnes auto on palautettu. Kapis? Sitä ette kyllä vie. Ne vei mun kirjan. Se on mun elämäntyö. Mä oon kirjoittanut sitä melkein 10 vuotta. Se oli just lähdössä kustantajalle. Anna olla, Seppo. Me hommataan se kyllä takasin. Trust me. Perkele kuikkaa. Mitä sä oot taas mennyt soosaamaan? En mä vähän lainasin sitä. Mut nyt se on tuolla Isonmettä Rauniolla. Muistaakseni. Miten niin lainasit? Tiedätkö, ketä noi oikein on? No, jotain liimahaistelijoita. Ei helvetin 16. Kuikka! Nyt ylös siitä. Tuu näyttää, missä se auto on. Ok. Eiköhän tää ollut tältä erää tässä. Ihan vitun mahtava peli. Onks tää joku save-mahdollisuus? Onks tää niinku sleepy? Ei oo. En mä uskalla sulkea tätä peliä. Go to the cliffs. No. Jees, se oli siinä.